Moikka! Tänään tehdään vähän noin selkää avaavia liikkeitä, mitkä sopii esim. Aamuisin yön jälkeen vetreyttämään selkää tai vaikka sinne taukojumpaksi. Tehdään 4 liikettä selälle ja aloitetaan sieltä ensin kontausasennosta. Haetaan selkäaikapyöristystä ja notkistusta. Eli mieti sieltä alaselästä nikama kerrallaan lähde pyöristämään selkää. Niska pyöristyy viimeisenä. Ja niskasta lähdet ojentamaan. Taas nikama kerrallaan. Ja sieltä omaa tahtia pyöristä ja ojenna. Tee vielä 5 rauhallista. Ja viimeinen. Hyvä. Saada pyöristysliikettä. Nyt haet samalla myös painonsiirtoa kädeltä toiselle. Eli kädet mahdollisimman suorana. Ja paino toiselle kädelle. Selkä notkistuu. Vähän toiselle kädelle paino. Ja ylhäällä pyöristä. Haet sinne koko rankaan liikettä. Ja sieltä aihan vielä toiseen suuntaan. Lähde pyörittelemään. Ojennus, painosiirto siirtyy, pyöristys, paino siirtyy. Ja vielä viimeinen pyöritys. Jätä keskelle ja lantio taaksepäin. Kädet suorana, pyöristä selkää. Ja sieltä pyörällä selällä tuu konttausasentoon. Ja sieltä lähde painaa lantiota eteenpäin. Kevyt taivutus taakse. Ja takaisin. Lantio taaksepäin, pyöreä selkä. Ja näitä toista muutama omaan tahtiin. Tee vielä kerta. Ojennus taakse. Ja pyöristys. Hyvä. Sitten vielä yksi liike selinmakuulla. Selinmakuulla avaa kädet sivulle, kämmenet kohti kattoa. Tuo toinen jalka kattoa kohde ja kierrä sinne vastakkaiselle puolelle ristiin. Ja siitä hengittele, rentouta. Jalan ei tarvitse mennä lattiaan asti vielä niin pitkälle kuin tuntuu hyvälle. Saat sinne selkärangan viereen venytystä. Palauta jalka takaisin kattoa kohden, lattia ja toinen puoli.
Niin vähän palata jalka takaisin. Ja sieltä tulla istumaan. Jees, tässä selkä tuntuu siellä vetreämmältä. Hyvää liikuskelua ja myös pyöristystä sinne selkää, mitä ehkä päivän aikana ei tule tehtyä. Niin sen takia on hyvä saada sinne pyöristysojennusliikettä, saada ne nikamiin myöskin sitä liikettä, jolloin ne lihakset, jotka kiinnittyy sinne rankaan, niin saadaan joustavammaksi. Ja jos tarvitset lisää vinkkejä istumatyöläisille liikkuvuuden kehittämiseen, niin katsomassa tuosta linkistä mun uusi verkkokurssi ja liity mukaan asioihin 4 viikon pieni setti, miten voit tauottaa istumista. Ja siellä on myös hauskasti pisteitä sun tauoista, eli sieltä pientä tsemppiä myös sinne. Vielä kesäajan ja tarjouksessa ja syksyllä sitten hinta nousee, kun sitä vielä kehitellään vielä paremmaksi. Jees.